mahtava palkintoseremonia. We continue with the Breeder of the Year prizes. It's always a very emotional moment because they have done so much and they have achieved so much. Ja kolmanneksi vuoden kasvattajakilpailussa. Third place, the Breeder of the Year competition. Kennel 8 Dreams kääpiöpinsereille. Laadusta on vastuussa Marja-Leena Kurvinen Vantaalta. Sieltä tulevat kolmanneksi kilpailussa sijoittuneet. Ja niitähän piisaa, kun kuvasta näkyy. Loppuuko ne ikinä? Nyt kuka? Oi. 16 upeaa koiraa. Ja todellakin they are family. Onkohan ikinä nähty 16 kääpiöpinseriä tällä tavalla peräkkäin samalla areenalla? No nyt sekin on nähty. Hienolta näytöstä. Aivan mielettömän näköistä. 16 dogs. Lovely. Sitten toiseksi sijoittui vuoden kasvattajakilpailussa second place in Breeder of the Year competition. Ikurin Keesondeille Pia ja Matti Vatanen. Sieltä tulevat kasvattajat ja händlerit hoitakoot hommat. Katsokaa tätä huikeaa koirien määrää. Siellä onnitellaan. Aivan huikeat ovat myöskin näiden Keeshondien saavutukset ja huikea määrä niitä tähän kehään sitten samalla kertaa. Sitten vuoden kasvattaja 2010. The Breeder of the Year. Adamants, Englannin Springer Spanielit, English Springer Spaniels ja omistaja on Tarja Hoila. Siellä on oikein panostettu pukeutumiseen, ollaan niin color coordinated kuin vaan olla ja voi tietysti nämä kuuluu tehdäkin. Hienosti tämä on ollut varmasti rankka vuosi, antoisa vuosi kaikin puolin ja nyt on tietysti mukava täällä voittaja 2010 tässä Suomen suurimmassa koiratapahtumassa pokata nämä upeat palkinnot ja tulla hakemaan se kunnia, mikä kaikille näille kasvattajille kuuluvat näille 3 kasvattajalle ja heidän ryhmilleen. Kyllä nyt kelpaa. Ja nyt sitten annetaan niiden käsien laulaa. Vuoden kasvattajat ovat siinä teidän edessänne. Breeders of the Year. No niin, mennäänkö sitten pikkuhiljaa kohti kuvauspaikkaa ja se kestääkin hetken aikaa, kun lähdetään purkamaan sitä. Sieltä juoskaa oikein kunnon ympyrä kehässä, niin saadaan vielä kerran teitä ihailla. Eli vuoden ykkönen ja sitten
sitten siihen perään, kun kerkeää, niin liittyköön kakkonen ja vielä sitten huikea määrä niitä kääpiötiisereitä eli kolmoset.